Niin sehän on oikea lantala. Tämä. Joo. Niin. Tosin on sinnekin ajettu joku traktori vai? Harmi, kun tää ei oo valkoinen paita. Haluatko sä nyt kertoa jotain? Niin. Tästä Sonja. Meidän ongelma on, että miten tätä orgaanista jätettä, jota nimitetään lannaksi, miten sitä voi käyttää? Minkä arvosta se on? Ja kuinka paljon sitä tulee? Tässä. Niin. Sitä on No niin. hyvä pelto. Mitä sä teet? Kysymys kuuluu. Minkä arvoinen tämä pelto on maanviljelijän kannalta? Mitä sinun pitäisi tästä pellosta tietää? Mitä maalajia tämä maa on ja mitä hyviä ja huonoja puolia tässä peltoaukossa on? No niin. Tässä onkin tuska selvä. Sun täytyy kysyä. Maalaji. Multavuus. No niin.